Pari vuotta ollut semmoinen positiivinen ongelma, että tämä meidän 3,5 neliöinen tatamipuoli on aina aivan täynnä. Mutta nyt onneksi saatiin vähän lisätilaa tonne, niin pystytään järjestämään tammikuussa vähän peruskursseja. Mennään tsekkaan. Tällä puolella tossa on semmonen 154 tuli lisää. Yleensä peruskurssilaiset treenaa tällä puolella aluksi ennen kuin ne pääsee sit siirtyä tolle puolelle. Aikuisten peruskursseihin kuuluu aina vapaa puntin käyttöoikeus. Mennään tsekkaamaan meidän punttista. Tuossa meillä on 204 punttitilaa, perusaerobiset laitteet, vähän vapaita painoja. Kaiken perushomman saa tehtyä täällä, niin ei tarvi erikseen käydä missään toisella puntilla. Minkä ikäisille ne peruskurssit oikein sopii? No meillähän on 2-3-vuotiaista lähtien se pienimpien ryhmä ja yläikärajaa ei oo. Tarviiko olla mitään kamppailukokemusta? Ei tietenkään tarvi. Kaikki on suunnattu ihan aloittelijoille, eli ihan sama mikä pohja, tulkaa tänne vaan. Peruskursseille ilmoittautuminen tapahtuu tosta linkistä. Tuu messiin.